Muuten se on rakentunut ihan selkeästi tarpeen ympärille edes käyttää. Koko ajan varsinkin Mänkikoulun yrittäjyyden tutkimusta ja varsinkin opetusta kavennetaan. Ja me halutaan muistuttaa kumminkin kaikkia ihmisiä ja varsinkin opiskelijoita siitä, että yrittäminen on selkeä ja aito vaihtoehto itsensä työllistämiselle. Toiminta on tarkoitettu kaikille opiskelijoille, tietysti tällä hetkellä yliopiston opiskelijoille, mutta ammattikorkeat tullaan rakentamaan tähän tietyllä tavalla sisään. Ammattikorkealla tällaista toimintaa tehdään jo ja toivottavasti saadaan tosi paljon yhteistoimintaa tehtyä heidän kanssaan. Ja paitsi että tämä on opiskelijoiden, tämä on myös alueellisesti tulee olemaan varsin merkittävä yhdistys, eli meillä tulee yhteistoimintaa alueellisten yrittäjien ja varsinkin yrittäjien tukevien tahojen kanssa. Meillä on varsin merkittävät taustavuokset tällä hetkellä, jotka puuttuu tähän paitsi yliopiston ja koulujen taholta, niin meillä on paljon taustavuokset myös Lappeenrannan tarjoaa meidän yritysvalvojen taholta. Sitten on meillä tosiaan tuleva keväthän tulee olemaan meille vähän niin kuin kaikille aloittaville yrityksellekin, niin tämä tulee olemaan tuo start-up-kevät, että palapelipalasia on paljon ja ne pitäisi jollain tavalla nyt sitten koota toimivaksi yhdistykseksi ja yhteistyössä. Ainakin 3 tapahtumaa on suunnitteilla nyt sitten tulevalle keväälle, eli 23. eli tässä kuussa tulee olemaan tällä hetkellä työnimellä yrityksen ensiaskeleet tapahtuma, jossa esitellään sitä, että millä tavalla yritystä saa pystyä. Siellä meillä on puhumassa Jyri Leinonen Elmotion Oystä, joka on hyvin nuori yritys, hyvin uniikilla tuotteella, ja sen lisäksi ainakin Lappeenranta Innovin, joka esitellään nousevan yrittäjän tukipalveluja. Ja aina oikeastaan tapahtumien yhteyteen, niin ainakin niiden yhteyteen varmasti pelkästäänkin, niin tullaan järjestämään sitten sellaisia brainstormaustapahtumia, niin sitten asioista kiinnostuneet pystyy tapaamaan ja murskaamaan toistensa ideoita ja kehittelemään uusia. Ja se on oikeastaan se kaikista suurin arvo, mitä lupesilla varmasti tulee olemaan, mikä verkossa. Kuulijoiden joukossa yritystoimista kiinnostuneita. Tänään meillä on tosiaan oma standi täällä Duunideessa. Se löytyy tästä yliopiston pääaulasta tuolta varsin perältä. Syy, minkä takia meidät on laittu tuonne perälle, on se, että yliopisto on tarjonnut meille omat toimitilat. Ne löytyy tosiaan siitä standin lehdestä yliopiston pääaulasta, eli väittäisin, että yliopiston varmasti yhdet parhaat tilat. Siellä on kavereita, tänään meitä on aika suuri joukko. Tulevaisuudessa löytyy varmasti päivittäin, ovet on siellä auki kaikille. Ja sieltä löytää allekirjoittaneenkin varmasti. Voisi päättää, että ainakin 4 päivän kurssissa on jatkossa. Sen lisäksi meillä on omat nettisivut www.lutes.fi. Sieltä löytyy tietoa ja sitten kannattaa pistää vaikka Facebookissa peukku pystyy Lukesille ja seurata, että kaikissa sosiaalisissa medioissa on mukana jonkun verran. Mutta en usko, että jos täällä alueellisesti on yliopistolla pyörii tai muualla, että tietoa ei ole saatavilla, että hän kysyy joltain vaan, niin luulisin, että saadaan sen verran promoa tehtyä, että kaikille lopetuskoulujen sitten tunnetuksi. Ja mitä enemmän saadaan porukkaa siihen sisään, niin sitä enemmän meillä on koko ajan tulemaan, sitä enemmän meillä on ideoita ja kaikkea. En voi muuta sanoa muutakin kaikille, että tervetuloa puhumaan.